tämän uuteen liikkeen, niin me aina aloitettiin sen lämmittelyllä joka kerta, niin saatiin vähän keho lämpimäksi ja veri kiertämään. Ja sitten aina harjoitus päätetään pieneen venyttelyyn. Et jos tekee lämmittelyn ja sen harjoituksen ja pienen venyttelyn, niin siihen ei mene kyllä päivässä kuin 10 minuuttia tai 15 minuuttia. Aloitetaan heitä venyttely isolla haara-asennolla ja tehdään paino, voit tehdä kädet tuonne selän taakse ja tehdään tämmöinen luistelukyykkyliike. Eli tässä me nyt venytetään näitä jalan sisäosan lihaksia. Me jonkun verran tässä 10-12 liikkeen ohjelmassa tehtiin näitä lähentäjiä ja loitantajia, pakaran seudun lihaksia, niin venytetään vähän enemmän sitten niitä. Tänne voi vaikka pysähtyä, niin sit saa pikkusen pidemmän venytyksen. Nämä on yleensä aika kireät lihakset ja myöskin sinne toiselle puolelle venyttää. Ja hyvä. Ja nyt kun me ollaan tässä, tämä tuki, me otetaan jalan takaosa tai reiden etuosalle venytys ja sieltä nilkasta kiinni tai jalkaterästä tai housun lahkeesta tai sitten laittaa jonkun pienen huivin vaikka sinne, niin saadaan venytys tähän reiden etuosaan. Hyvä ryhti, työnnetään lantiota vähän eteenpäin, selkä suoraksi ja tuntuuko teillä siinä reidessä? Joo, kyllä. Ja käännetään sitten toisinpäin tai toinen jalka ja sama juttu. Eli hyvä ryhti, työnnetään tähän lantiota eteenpäin. Toinen jalka vaan. Joo, sieltä saat lahkeskin. Hyvä. Näin se menee. Ja hyvä. Ja nyt kun meillä on tää noja tässä taas toi kaide ja kotona on niitä tuoleja, niin laitetaan kädet tähän nojalle. Vähän peruutetaan taaksepäin ja painetaan tota päätä käsien väliin. Ja saadaan venytys tonne alaselkään ja koko käsien matkalle ja niitä olkapääliikkeitäkin tehtiin. Niin myöskin sitten sinne hartia ja olkapääseudulle. Ja hyvä. Sitten voidaan ottaa tämmöinen vähän vaikeampi liike. Nojataan tähän seinään ja yritetään nostaa jalkaa tänne eteen. Sieltä kiinni vilkasta. Ja sitten vähän painetaan jalkaa tänne sivulle auki. Niin saadaan pakaraa venytys. Tätä pystyy tekemään myöskin tuolissa. Mut täällä pitäisi nyt tuntua. Jos ei tunnu, niin vähän menee kyykkyyn alaspäin. Tuntuu kyllä. Hyvä. No sitten teette liikkeen oikein. Aina kannattaa hakea sitten sellainen asento, että saa sen liikkeen tuntumaan. Ja vaihdetaan toinen jalka. Sama juttu. Nilkasta kiinni. Ja sieltä polvea ulospäin auki, niin tää venyttää täältäkin. Mutta täällä pakara ja reiden ulkosyrjässä näitä liikkeitä me tehtiin, niin saadaan venytystä sinne. Ja hyvä! Me ravistellaan vähän ja tehdään vielä rintarangan avaus. Katsetta vähän yläviistoon ja viedään kämmenselät eteen yhteen. Polvista voi laittaa vähän koukkuun ja avaa rinta. Saadaan kokonaisvaltainen hyvä liike. Kädet yhteen. Ja avaa. Ja aina jätetään auki liike, niin lasketaan kädet siitä alas. Ja näin ollen me saatiin rinta auki ja meille jää hyvä ryhti koko päiväksi. Hyvä? Kiitoksia venyttelystä. Kiitos.